Moi kaikki ja tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään ollaan taas Tuusulassa, tai mä itse yksin täällä. Näin käytäni jotain tuttui, jossain kohti saavu. Tänään on taas Sportscar Breakfast Club. Joten mä ajattelin tulla tänne syömään aamiaista. Mä sain kyydin tänne, by the way, en ajanut itse. Ajattelin tulla aamiaista syömään ja vähän katsoa, että minkälaisia autoja täällä on tänään. Ja vähän väsyttäviä tällä hetkellä, meni semi myöhäiseksi eilen, mutta eikö se tosta pikkuhiljaa ala heräilemään, kun pääsee syömään ja vähän kahvia juomaan. Mutta ei mitään, niin kuvaillaan täällä taas video tänään ja jatketaan tästä.
ton Porsche vielä, voi Mersu päästä ohi, että päivä. No niin, mä vähän filmailin tossa, kun autot saapu paikalle. En tiedä, tuleeko sieltä vielä miten paljon, mutta ainakin nurmikkoalue on täynnä jo, niin tää pitäisi olla suhteellisen hyvä kattaus autoja. Mä ehkä käyn nytten nopeasti syömässä tässä välissä, mulla on aika kova nälkä. Ja sit sais kahviakin, niin... Hei, ota vaan eteenpäin! Sais kahviakin, niin heräilisi vähän tähän päivään, mutta... Näin. Muuten ehdottomasti voi suositella tota Kustavelundi aamiaista. Mä oon sen joka kerta käynyt, kun mä oon täällä ollut. Ja aina maistuu hyvin. Jos tänne asti päädytte, niin kyllä kannattaa aamia ne ottaa ehdottomasti. On kyllä hintansa väärti. Mut käydään syömässä. Katsotaan, olisiko täällä joku seuralainenkin mulle. Petri ei jaksanut tulla tänne, sitten väsytti liikaa. Ja Miikal sama juttu. No Miikal oli herännyt joskus 3.30 viime, niin kuin toissa yönä tavallaan. Niin en yhtä ihmetellä, että sitä vähän väsyttiin. Ah, noita me itse asiassa nähtykään vielä, näitä tässä nopea. Siinä on 355 GTS ja siinä on 308 GTS. Pakko sanoa, että nää on aika siistejä. Mutta sitten se 348, mikä on lähes samannäköinen auto, niin niitä saa sitten jo huomattavasti halvemmalla, joten se on vähän niin ja näin. Ehkä semmoitte ottais mieluummin. No niin, tuli käytyä syömässä. Löytyi onneksi aamiaisseuraakin 9X Karaken pojista ja tytöistä myöskin. Oho! Kauppa 8C. Käydään katsoa sitä. Mutta joo, tosi hyvä aamiainen oli taas. Ehdottomasti voin suositella, että tänne kun tuutte, niin käykää syömässä. Nyt mennään katsomaan 8C. Nice! Todella, todella siisti ilmestys. Tarrakilvissä, olisiko se just tuotu sitten ulkomailta. Näitä on tosiaan Suomessa ihan muutama maksimissaan. Alfa 8C on mun mielestä yksi siistimmistä autosta oikeastaan, mitä on ikinä tehty. Kuulostaa ihan hemmeti hyvältä, näyttää tosi hyvältä. Aika niin kuin erinäköinen auto, kun katsoo muita, no moderneja, tämä nyt ei niin moderni enää ole, mutta niin kuin hieno muotoilu, massasta eroava. 500 kupee tehty, eli muutenkin maailmalla harvinainen kupe kulkee nimellä 8C Competizione. Ja sitten on myöskin avoversio, mitä on myöskin 500 tehty, eli 8C Spider. Eli yhteensä 1000 yksilöä maailmalla, eli tosi harvinainen auto. Ja kuulostaa ihan älyttömän hyvältä. Toivottavasti kuultaisi tämä auto vielä tänään. Täällä on joku Jaguar miitti tänään. E-typejä tuntuisi oleva joka lähtö. Aika paljon näitäkin on näköjään Suomessa vielä. Oho, jatkuu tonne saakka. Joo. Sitten.
Siellä on sama 512 TR, mikä on aikaisemminkin nähty kanavalla. Hieno auto, mutta ei mennä sitä nyt sen kummemmin kattoon, kun se on nähty aikaisemminkin 993. 458 Spider. Katsotaan myöhemmin. No sit se soi kyllä. Mises pääsi? DP9. Näkee vähän astoneitakin täällä. Näitä ei liian usein näe. Toki ei, jos rehellisi ollaan, ei herätä mitään suuria tunteita. On ehkä vähän liian laiva mun makuun. Ei siis näyttää hyvältä, mutta kauhean raskas ja iso auto, niin en ole toki kokeillut, mutta en usko, että olisi semmoinen auto, mitä itselle haluaisin. Mutta jos haluaa semmoista tietynlaista sporttista GT-ajonautintoa, niin varmasti aivan huikea. Ihan hyvä kattaus autoja tosiaan. Vähän laiskasti mä oon tässä nyt kuvaillut. Katos turbo taas. Vitsi, nää on aina hienoa. Tää on kyllä ennenkin nähty mun kanavalla. Siellä on keltainen Elise, hyvän värinen. Keltainen toimii. Mä alkanut tykkää keltaisista autosta tosi paljon. Tää on hieno. Hieno myöskin. Olikohan tää manuaali vai ei? Tää vielä tarkasta. Kyllä, manuaali. Oikein, todella hyvä. GTR lähdössä. Ja 348 lähti kans. No niin, tätä piti kuvata vielä. Tää on ensimmäinen Cayman R, mitä mä oon ikinä nähnyt Suomessa. Eli tää on 987.2 Cayman R. Eli tavallaan vähän niinku spessumpi versio. Tää on aika paljonkin spessumpi siitä Cayman S:stä, mikä mulla oli. Ja tähän aikaanhan Caymanista ei saanut GT4, koska nykyään ne niin sanotusti rajuimmat Caymanit on GT4, eli tämä R oli vähän sama asia kuin aikanaan kuin nykyään GT4. Ja mitä eroja tässä on Cayman S:ään, tämä on vähän matalampi, muistaakseni noin 10 mm matalampi, 10 heppaa enemmän about-tierallaa, tässä on aerokitti, eli tämä kiinteys poikka täällä takana, siinä näkyykin Cayman R. Tämä on myös aika paljon kevyempi, koska tämä Cayman R on tavallaan niin kuin enemmän ehkä se radalle tehty auto vielä. Tämä oli noin 56 kilogrammaa kevyempi kuin Cayman S, ellen ihan väärin muista. Ja kevyyttä on saatu muun muassa sillä, että tuossa on 997 GT3 ovet, jotka on luonnollisesti paljon kevyemmät kuin normaalit ovet, koska GT-tuote. 7-vaihteinen PDK, kunnon kuppipenkit, vähän huonosti näkyy. Ja ellen ihan väärin muista, niin kuppipenkitkin on GT2. Eli tässä on tosi paljon niin tämmöisiä spessujuttuja otettu vähän harvinaisemmista ja oikeasti niin nopeista rataporsseista. Tai no rataporsseista. GT-tuotteista. Tiedätte kyllä mitä tarkoitan. Mutta tosi siisti nähdä tämmönen Suomessa. Ja en mä tiedä, tämmönenkin olisi joskus kiva omistaa niin kuin tosi moni muukin auto. Mutta hieno nähdä. Valmistettu näitä myöskään ei ole kauhean paljon, mun pitää tarkastaa. Mä muistan, että joku 1500 yhteensä. Tarkastetaan nopea. 1621 tehty yhteensä. Tässä on myöskin itse asiassa radio ilmeisesti poistettu kokonaan ja ilmastointi, eli tämmöisellä säällä tämä ei varmaan kauhean mukava. Ja tuolla näkyy myöskin näitä vähän humoristisiakin auton kevennystapoja. Tuolla on oven kahvat vedetty pois ja siinä on vaan tämmöiset narut tilalla. Niin mistä voi vetää sitä oven sitten auki, niin no, nää on näitä pikkuhifistelyjä, mutta tosiaan kevyyttään auto on saatu erilaisia keinoja sitten. Samat vanteet käsittääkseni kuin Boxster Spiderissa, tän ikäisessä Boxster Spiderissa. Oran, että mä ajattelin lopuksi mennä tuohon tien viereen katsoa, kun auto poistuu. Olisi kiva nähdä ainakin kasiseen. Kiihdytys pois, katsotaan kiihdytteleekö tai lähteekö ylipäätänsä siinä aikana, kun mä tässä oon. Mutta ei mitään, mennään videon lopuksi tuohon tien viereen katselemaan, kun auto poistuu. Perus.
No niin, tässä kaikki tällä kertaa. Akku alkaa loppua ja suuri osa autoista on lähtenyt ja mun pitää lähteä itsekin seuraavaan paikkaan. Kommentoikaa taas alas, mitä mieltä olette tästä videosta. Muistakaa laittaa peukku ylös, muistakaa myöskin tilaa mun kanava, niin pysytään ajantasalla, kun mä laitan uuden video. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte ja nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! No niin, se tuli just sopivasti. Jossain videopurkkia ja tulee täydellisellä ajatuksella. Katsotaan.